No niin, päivää minunkin puolestani. Äsken oli tuossa äänessä. Tosiaan olen Janne Salonen, ekonomistina toimin Eläketurvakeskuksessa ja nyt tämän päivän pyydetty puheenvuoro liittyy tällaiseen yhteistyötutkimukseen, jota on muutaman vuoden ajan tehty Eläketurvakeskuksen ja Greifswaldin yliopiston kesken. Ja joitakin tuloksia näistä analyyseistä on siis jo julkaistukin Yhteiskuntapolitiikassa ja Social Sciences-lehdessä muun muassa. Tämän pääasiassa tämä kokoamani esitys kuvailee noiden raporttien tuloksia. Ja tosiaan tässä on tavoitteena tutkia näitä työuran keskivaiheita ja erityisesti siltä kannalta, miten nämä perhevapaat vaikuttavat siihen työllisyyteen ja työuralle kiinnittymiseen. Ja tosiaan tutkimuskysymykset voisi suomentaa näin, että me haemme eroja siinä, minkälaisia eroja löytyy miesten ja naisten työurapoluissa ja vaikuttavatko perhevapaat työuralle kiinnittymistä. Tosiaan yhteistyötutkimuksesta on kysymys, jossa on ETK:sta Kati Kuitto ja sitten nykyään Tukholman yliopistossa vaikuttava Jan Helmdag. Jan Helmdag on tehnyt nämä tilastolliset analyysit, joita tässä sovelletaan. Kaikki tuntevat hyvin Suomen perhevapaajärjestelmän, mutta muistutuksena tällainen kuva, joka kertoo hieman aika janoina sen, että minkälaisia mahdollisuuksia isillä ja äidillä ja vanhemmilla on siinä yhteydessä, kun lapsi syntyy. Eli meillä on äitiysvapaa 105 päivää mahdollista käyttää siihen lapsen syntymän yhteydessä, isyysvapaa 54 päivää ja sen jälkeen sitten vanhempainvapaata 158 päivää, kunnes lapsi täyttää sen 9 kuukautta ja sen jälkeen vielä sitten kotihoidon mahdollisuus, kun lapsi täyttää sen 3 vuotta. Ja lasten ja lapsiperheiden elämää toki tuetaan sitten muillakin tavoilla, kuten julkisella päivähoidolla ja esiopetuksella ennen koulun alkua. Lapsilisää voi saada ja saa. Ja jos vanhempi kuolee, niin toki sitten on lapsen eläkettä maksussa myöskin. Mutta mitä näihin ylämainittuihin perhevapaisiin kuuluu, niin äidit tosiaan käyttävät niistä 90% STM:n tilastojen mukaan. Tämä osuus on ollut samalla tasolla jo vuosia ja vuosia. Tämä tutkimus perustuu kohorttianalyysiin. Olemme poimineet yhden kohortin ja lähdemme sitä sitten katsomaan näiden ilmiöiden näkökulmasta, että mitä siellä tämä perheellisyys alkaa näkyä ja vaikuttaa. Tuossa äskeisessä Pekan puheenvuorossa oli valittu kohortti 1987 syntyneet siitä syystä käytännössä, että käytössä oleva rekisteriaineisto, sen ensimmäinen käyttökelpoinen vuosi on vuosi 2005 ja se johti siihen, että voitiin tarkastella sitä 18-vuotiaasta joukkoa siinä kohortissa ja seurata sitä eteenpäin. Tässä tutkimuksessa valittiin hieman vanhempi kohortti, tosiaan 80 syntyneet, kaikkiaan noin 62 000 henkilöä, kokonaisaineisto siis. Aineisto perustuu keskeisesti ETK-rekisteriaineistoihin, mutta myös Kelan tietoja siinä käytetään sekä jossain määrin myös tilastokeskuksen tietoja. Ja pitkittäistutkimus, jonka aineisto siis kattaa vuodesta 2005 vuoteen 2016. Tämä tarkoittaa siis sitä, että me tutkimme elinkaarella ikävaihetta 25-vuotiaasta 36-vuotiaaksi.
Eli käytännössä tuo Pekan esityksessä kuvattu kouluvaihe on pääasiassa jäänyt taakse. Siellä jotkut vielä suorittavat ammattikorkeakouluja ja yliopistotutkintoja, mutta yhtä kaikki siellä siirrytään siihen vaiheeseen elämässä, jossa on aika kiinnittyä työhön pysyvästi ja perustaa perhe. Tässä tutkimuksessa tosiaan sovellettiin samankaltaista menetelmää, trajektorianalyysiä kuin tuossa äskeisessä puheenvuorossa, ja myöskin tällaisena moniulotteisena tutkimusasetelmana, jossa sitä työurakiinnittymistä mitataan henkilön vuosipalkalla ja vuosittaisilla työpäivillä. Eli 2 vasteen trajektorianalyysi tuolle yllä mainitulle tutkimusperiodille sovellettuna. Ja tässäkin analyysissä tämä menetelmä löytää sieltä piilevästä näiden vasteiden jakaumasta tietyn määrän ryhmiä. Ja näihin ryhmiin sovellettiin sitten vielä jatkoanalyysejä regressiomallinnusta nimenomaan näiden perhevapaiden ja näiden muiden taustatekijöiden niin kuin näkökulmasta. Menen suoraan niihin trajektorituloksiin. Sekä miehille että naisille löytyi 6 trajektoriryhmää. Ja tuossa oikealla näkyy tuollainen ryhmä, jota kuvataan nimellä pysyvä. Sehän on tutkijan valinta, mikä sille annetaan nimeksi. Mutta me nähdään joka tapauksessa, että se on se kaikkein suurin ryhmä, johon lukeutuu kohortista, siis näistä naisista 70%. Tuossa vaaka-akselilla jokaisessa kuvassa kulkee aika, eli ikä 25-vuotiaasta 36-vuotiaaksi. Ja pystyakselilla, kun tämä kuvaa nyt sitä palkkavastetta, niin näkyy se logaritmoitu palkka. Mutta tämän voi tulkita työllisyydeksi, miten nämä henkilöt ovat työllisiä ja kuinka hyvin he ovat niin kuin työllisellä polulla. Näissä kuvioissa näkyy tuollaista harmaata pistemassaa. Se kuvaa niitä yksittäisiä aineiston vuosittaisia henkilön palkkahavaintoja. Siellä on myös mustia käyriä, jotka kuvaavat tämän ryhmäkohtaisen regressiomallin estimaatteja. Ja sitten siellä on tämä oranssikäyrä, joka kuvaa sitten tästä aineistosta laskettua vuosittaista mediaanitietoa. Pitäisin tuota mediaanitietona semmoisena hyvänä pohjana tulkinnalle. Eli tässä pysyvällä polulla näyttää siltä, että siellä ollaan suhteellisen vahvasti työllisenä koko tämä ikäjakso. Mutta me huomataan, että siellä on sitten 6-7% ryhmiä, 4 muuta, joissa se palkkakehitys tai työurakiinnittymisen voimakkuus on erilaista. Tuolla vasemmalla on tuo 7,3% ryhmä, jossa työurakiinnittyminen voidaan nähdä heikkona. Sitten meillä on siellä ryhmiä, joilla tapahtuu tällaista palautumista, mutta kuitenkin siinä tapahtuu tässä tarkastelujaksolla tällainen heikkeneminen. Tai siellä on tällainen heikkenevä ryhmä, jolla on aluksi näyttäisi kiinnittyminen olevan niin kuin kehittymässä positiivisesti, mutta sen jälkeen sitten tulee voimakasta laskua. Nämä olivat naisten ryhmät. Miehistä löytyi niin ikään 6 ryhmää, joista voidaan tätä oikeanpuolimaisinta luonnehtia vahvaksi, jossa näyttäisi tuo työurakiinnittyminen koko tarkastelujaksolla hyvin vahvalta. Sen lisäksi siellä on tämmöinen 21% ryhmä, jota kuvataan pysyväksi, jolla niin ikään on suhteellisen hyvä tuo
tuo kiinnittyminen jossain määrin kuitenkin eroaa tuosta vahvasta, ehkä hieman enemmän sitten matalammalla tasolla. Mutta myös miehistä löytyy ryhmä, tuo oikein vasemmanpuolimmaisen, jota voi kuvata heikoksi, jossa kiinnittyminen jää koko tarkastelujaksolla matalaksi. Kun katsotaan yleisesti niitä taustatekijöitä, jotka vaikuttavat työurakiinnittymiseen, niin selkeästi nousee esille koulutustaso. Eli matala koulutustaso johtaa korkeampaan todennäköisyyteen sijoittua näille heikoille matalan kiinnittymisen poluille. Ja matala koulutus yhdessä maahanmuuttajataustan, työkyvyttömyyden, yksin elämisen ja korkean lapsiluvun kanssa heikentää voimakkaasti työurakiinnittymistä. Toinen keskeinen asia on työkyvyttömyys. Me nähtiin noista edellisen esityksen kuvista, että noin 2% meistä, erityisesti myös naisista, suurin piirtein sama osuus, on pysyvästi työkyvyttömiä tässä vaiheessa elinkaarta. Ja se on selvä yhteys niin kuin heikkoin ja heikkenevään työkiinnittymiseen, eli nämä henkilöt löytyvät noilta heikon kiinnittymisen poluilta. Ja se vaikuttaa erityisesti miesten hauraaseen kiinnittymiseen. Työttömyys heikentää miesten ja naisten työurakiinnittymistä. Miehillä se vaikutus heijastuu myös palkkatasoon. Ja paljon on ollut puhetta tästä maahanmuuttajataustaisten henkilöiden työllistymisen vaikeudesta ja korkeasta kynnyksestä hyvään työurakiinnittymiseen, niin se ilmiö nousee esiin myös tässä meidän tarkastelussa. Mutta se ei ole mitenkään homogeeninen ryhmä, vaan siellä on myös tätä osajoukkoa, jotka kiinnittyy sitten vähän myöhemmin elinkaarellansa paremmin. Ja Satun ja Pasin tutkimuksessa sivuttiin tätä asiaa, eli miesten ja naisten palkkaeroja. Ja kun me tästä meidän rekisteriaineistosta katsomme näitä henkilöitä tarkastelujakson lopussa 36-vuotiaana, me näemme, että työllisissä päivissä karttuneessa työurassa sillä tavalla, kun se tässä mitataan sieltä 18-vuotiaasta tähän 36-vuotiaaksi, niin työpäivissä summana, kun lasketaan henkilön työpäivät, niin siinä ei miesten ja naisten välillä ole erityisen suurta eroa. Mutta palkkasummassa me näemme jo sitten huomattavan eron, että naisten palkkasumma on vain 70% miesten palkkasummasta. Me emme analysoineet tässä näitä syitä yhtään sen tarkemmin, että tuo teidän hyvä kirja antaa tähän niin todellisia vastauksia, mutta tässä aprikoimme näitä syitä siihen: ammatillinen segregaatio, naisten työllistyminen matalapalkka-ammatteihin, työpanoksen erot, osa-aikatyötä naisilla enemmän, vähemmän ylitöitä, ja sitten nämä perhevapaakysymykset, jotka näyttäisivät arpeuttavan naisten työuria. Siirrytään siihen asiaan seuraavaksi. Eli naisten ja miesten välillä on osoitettavissa selkeästi erilainen dynamiikka työn ja perheen yhteensovituksessa. Tästä kuvasta nähdään lasten lukumäärä 25-vuotiaana ja toisaalta 36-vuotiaana, eli tarkastelun alkupäässä ja loppupäässä. Ja nämä kuvat on nyt piirretty näissä trajektorianalyysiin perustuvissa ryhmissä. Me näemme, että naisilla tämä harmaa palkki kuvaa kaikkia. Siellä silloin 25-vuotiaana oli 0,4 lasta, kun 36-vuotiaana niitä on 1,6 lasta.
Miehillä luvut ovat jonkin verran matalampia. Ylipäätänsä miesten luvut ovat myös näissä ryhmissä hieman matalammat. Mutta tästä nähdään se selkeä ero, miten nämä ryhmät eroavat siis toisistaan miehissä ja naisissa. Eli naisilla näissä heikon ja vahvistuvan polun ryhmissä on tarkastelun loppuvaiheessa selkeästi enemmän lapsia kuin täällä sitten naisissa tällä pysyvällä, hyvin työllistyneellä polulla, jossa se lapsiluku on 1,4. Miehissä tilanne on päinvastainen. Ne, ketkä ovat siellä vahvalla ja erityisesti pysyvällä hyvällä polulla, siellä lapsiluku on korkein. Kun sen sijaan ne miehet, jotka ovat näillä heikon kiinnittymisen poluilla, lapsiluku jää selkeästi pienemmäksi. Jos katsotaan nämä perhevapaa-etuudet ja niiden käyttö, niiden summapäivät keskimäärin näillä poluilla, niin näemme toki huomattavan eron tässä isyys- ja äitiysvapaan käytössä, ja voidaan todeta, että naiset näillä kaikilla poluilla käyttävät selvästi yli 200 päivää, keskimäärin 230 päivää. Kun sen sijaan isät käyttävät tähän isyysvapaaseensa, perheen valinnat johtavat siihen, että se 39 päivää tulee käytettyä. Mutta kaikkein eniten käyttävät ne, ketkä ovat siellä pysyvällä polulla. Vanhempainvapaissa tilanne on samankaltainen. Eli naiset polusta riippumatta käyttävät niitä verrattain paljon. Kun taas miehillä tämä tilanne on samankaltainen kuin siinä isyysvapaakuvassa, eli näillä vahvalla ja pysyvällä polulla niitä käytetään eniten. Kotihoidon tuki puhuttaa poliitikkoja ja puhuttaa varmasti tutkijoitakin, että mitä sille pitäisi tehdä. Pitäisikö sitä leikata tai perusteita muuttaa. Me emme ota tässä siihen kantaa, mutta tältä se näyttää joka tapauksessa näissä meidän ryhmissä. Eli tuolla naisten heikolla polulla niitä päiviä tulee lähes 1400. Kun taas sitten miehissä se tilanne kääntyy hieman toisenlaiseksi, että näillä, ketkä ovat näillä vahvalla ja pysyvällä polulla, niin kotihoidon tukea käytetään selkeästi vähemmän kuin näitä edeltäviä etuuksia. Siellä tällä heikkenevällä polulla näyttäisi käyttö olevan suurinta. Mutta toki niin kuin suuruusluokat näissä päivissä ovat ihan erilaiset miehillä ja naisilla. Menen nopeasti eteenpäin tuloksissa. Eli vanhemmuuteen liittyvät työaikat vaikuttavat eri tavoin miehiin ja naisiin. Lasten lukumäärällä on tähän tarkastelun loppuun mennessä merkittävä lyhyen ja pitkän aikavälin negatiivinen vaikutus naisten ansioihin, mutta positiivinen miesten ansioihin. Vanhempainvapaalla on merkitsevä negatiivinen vaikutus naisten ansioihin lyhyellä ja pitkällä aikavälillä, mutta ei miesten. Kotihoidon tuella on negatiivinen vaikutus sekä miesten että naisten ansioihin. Ja mitä pidempiä nämä vanhemmuuteen liittyvät työkatkot ovat, sitä pienempi on naisten todennäköisyys päätyä vahvan työurakiinnittymisen polulle. Päätelmiä. Päätulos on, että sukupuolten väliset erot karttuvat jo varhaisessa vaiheessa työuraa. Naisten ansiosumma jää selvästi jälkeen miesten vastaavasta. Ja näiden vanhempainvapaa-päivien käytössä on järisyttävän suuri ero. Ja nimenomaan pitkät perhevapaat heikentävät naisten ansiomahdollisuuksia työuralle kiinnittymistä. Nykyinen perhevapaajärjestelmä, työmarkkinat ja perheiden valinnat tuottavat siis työura-arven naisille ja lapsibonuksen miehille. Ei tämä mikään uutinen ole, mutta tämäkin tutkimus alleviivaa sitä. Mutta toki muitakin syitä sille heikolle työurakiinnittymiselle löydettiin, kuten työkyvyttömyys, matala koulutustaso ja työttömyys.
politiikkasuosituksia. Perhe- ja työmarkkinapolitiikka pitäisi saada tukemaan tasapuolista perhevastuun kantamista isien ja äitien kesken. Pitäisi olla matalan kynnyksen ja monikanavaista tukea heikossa sosioekonomisessa asemassa olevien tai maahanmuuttajataustaisten miesten ja naisten työllistymiseen. Mä tiedän, että tällä saralla tehdäänkin paljon, mutta täytyy tehdä jatkossa ja keksiä uusia keinoja. Ja pitäisi päästä irti sukupuolittuneista ammattikäsityksistä ja tehdä niitä konkreettisia pitkän aikavälin toimia ammatillisen segregaation häivyttämiseksi. Kiitos Janne. Tarkkaa analyysiä keskellä työuraansa olevista naisista ja miehistä. Me havaittiin semmoinen juttu myös tämän lapsibonuksen ohella, että miehillä on myös parisuhdebonus. Sattuiko teillä olemaan tämä osana tarkasteluja ja osatko kommentoida? Eli huomasimme, että mitä pidempi ja vakaampi kiinnittyminen parisuhteeseen miehellä on tässä samassa ikävaiheessa, niin sen paremmat tulot hänellä sitten on. Eli samalla tavalla kuin tässä havaittiin, että mitä enemmän lapsia miehellä, sen vakaampi työura, niin myös parisuhde vaikutti siihen. Kyllä me tuon asian havaitsimme, eli siviilisäädyn vaikutuksen. Eli avioliitot ja avoliitot kyllä tuovat miehille turvaa ja mahdollisuuksia kiinnittyä hyvin työelämään, ansaita paremmin selvästi. Kyllä tämä yhteys löydettiin. Sillä on myös kääntöpuoli, eli se, että jos mies ei kiinnity parisuhteeseen, niin myös hänen työuransa on heikompi. Ja se oli aika yllättäväkin havainto, miten niin kuin selkeä lineaarinen yhteys näillä. Kyllä, eronneiden ja yksin elävien miesten työuran kiinnittyminen on selkeästi heikompaa, ja se näkyy palkkatasossa verrattuna sitten näihin parisuhteessa oleviin. Eli myöskin tavallaan toinen tasa-arvokysymys tässä aiheutuu miehille, jotka eivät kiinnity perheurille. Kyllä. Kiitos Janne.